Meidän käden ulottuvilla on lähes aina älypuhelin. Moni, tai ainakin mä, kamppailen toistuvasti sen kanssa, että miten mä käytän tätä mahdollisimman hyödyllisesti ilman, että tää ottaa kokonaan ohjat mun elämästä. Tällä videolla mä kerron, miten mä käytän mun puhelinta, mitä sovelluksia täältä löytyy, ja varsinkin niitä sovelluksia, jotka tehostaa ja parantaa mun elämää sen sijaan, että tää laite vaan veis mut sitä energiaa. Mennään suoraan asiaan, mä jaan mun näytön teille, niin pääsette näkee, mitä täältä löytyy. Ensimmäiseksi huomaatte, että mun kotiskriini on täysin kliini, ja tää on ollut mun tapa useita vuosia. Yleensä mulla on ollut tässä joku motivoiva teksti tai joku sellainen slogan, minkä mä vaan tajuun, joka inspiroi mua aamuisin ja iltaisin. Mutta nyt siinä on vaan kiva kuva, joka muistuttaa mukavasta Norjan reissusta. Aloitetaan täältä vasemmalta. Täällä mä en hirveän usein käy, mutta näkyvissä on kalenteri, akkujen tilanteet, sää, meditaatio ja screen time. Mä heräsin jo vähän ennen kuutta, ja kuten huomaatte tosta piikistä, niin 6-7 mä taisin olla kännykällä. Tosin mä suunnittelin yhtä pressistä, mikä mulla on tänään, ja mä suunnittelin tätä videoa. Mut ei kansis aloittaa päivää kännykällä. Mennään varsinaiselle etusivulle tänne oikealle. Täältä se näyttää mun mielestä ihan cleani, ei liikaa appeja, ja tärkeimmät asiat on isoimpana. Eli mun tehtävälista, mä käytän sellaista appia kuin Things 3 kai, ja mä laitan tonne deskiin linkit näihin sovelluksiin, mitä mä mainitsen. Mulla pitää olla joku sovellus, mihin mä nopeasti saan kirjoitettua, aina kun mun tulee idea. Mä käytän aika useasti vihkoa, jos se on mun lähettyvillä, mutta jos ei se oo, ja puhelin on aina lähes taskussa tai jossain lähellä, tää on tosi nopea, mä painan oikea talalaidasta plussaa, ja tee tämä tehtävä, done. Siinä meni muutama sekunti, ja sit se on täällä, ja jos mä en tänään sitä tee, se siirtyy huomiselle. Ja sit näitä tehtäviä voi laitella eri projekteihin tai aikatauluttaa, mutta mun mielestä tää on todella yksinkertainen. Yleensä se tehtävä aina menee tänne inboxiin, ja sit täältä mä siirrän aina, mihin projektiin se kuuluu. Sit seuraava, kalenteri isona, tylsä, kaikki tietää mitä täällä tapahtuu, mutta mä käytän ihan Applen omaa kalenteria, joka toimii mulla tosi hyvin iPadilla, läppärissä ja kännykällä ja kellossa. Kolmas iso widgetti on Calm App, ja tätä mä yksinkertaisesti käytän meditoimiseen, hengitysharjoituksiin. Koitan tehdä päivittäin, en todellakaan onnistu siinä aina, mutta jos sais edes sen minuutin tai kaksi meditoituu, hengiteltyy keskittyneesti päivittäin, niin siihen mä oon tyytyväinen. Sitten sovellukset, Spotify, sitä mä käytän musiikin kuunteluun, Nextory, tätä mä käytän tällä hetkellä äänikirjojen kuunteluun, mutta tosiaan oon vaihdellut noita sovelluksia paljon. Day One on päiväkirjasovellus, jota mä oon yrittänyt viime aikoina käyttää vähän enemmän. Tällä voi esimerkiksi ottaa kuvan ja laittaa sen päiväkirjamerkinnäksi kuvaan, videota. iPhonein oma muistiinpanosovellus, tätä mä käytän tällä hetkellä, jos tulee joku muistilista tai teksti kirjoitettavaksi, mutta mikä ei ole tärkeä, mikä ei tarvii jäädä mihinkään muistoon. Esimerkiksi tänään mä kävin aamulla Ikeassa ja mun piti ostaa Metude ulosvedettävä kaappi. Hauskaa on se, että mulla on tosiaan näitä noteja pari tuhatta, ja jos mä kirjoitan tänne vaikka päiväkirja, ensimmäiset alkaa vuodesta 2011, ja tää löytyy ihan kaikki. Kaikki mun ruuat, kaikki mun harjoituspäiväkirjat. Tää on aika hyvä siinä, että jos tekee jotain videoa, missä peilaa menneisyyteen, niin voi käydä täältä päiväkirjasta katsoa, että hei, mitä mä teen silloin. Ei kyllä löydy ihan joka päivältä, mutta tosi paljon. Instapaper, tätä mä käytän, jos mä luen jotain pidempiä artikkeleita. Eli jos mä oon Safarissa, löydän jonkun hyvän julkaisun, mä tallennan sen sieltä Instapaperiin, ja sitten se tulee aika kivan näköisenä tänne. Uusi sovellus mulle on tällainen kuin Air kahdella R:llä, ja tää on podcast-kuuntelusovellus, ja tää on siitä hyvä, että jos mä esimerkiksi autossa kuuntelen, niin mä pystyn quoteaamaan tai ottaa tekstiosioita niin kuin podcasteista, mitä ei ole aikaisemmin voinut tehdä. Ongelma tässä on, että tää ei toimi suomenkielisillä podeilla, tää toimii vaan niissä podeissa, jos on tää transkripti olemassa. Esimerkiksi tässä mä kuuntelin Tim Ferrissin podcastia, niin tähän mennessä mä oon tehnyt 2 tollaista quotea, eli mä oon painanut tätä nappia, ja se tarkoittaa, että
siitä kohtaa, missä mä kuuntelen, niin se ottaa, olisiko se 15 sekuntia tai puoli minuuttia taaksepäin ja tallentaa sen tekstin tänne. Ja näin mut löytyy täältä joku teksti, mikä on ollut mulle mielenkiintoinen. Jatketaan Quanter. Se on meidän joukkueen käyttämä sovellus, millä seurataan meidän palautumista, meidän treenin rasitusta. Nyt mä en ole täyttänyt mun tämän aamun fiilistä, palautumisfiilistä. Täytetään se, kuinka monta tuntia nukuit. Katsotaan Ourasta. Taisin nukkua aika vähän, 6 tuntia. Ei ole hyvä. Pitää nukkua enemmän, mutta mä heräsin jotenkin tosi energisenä 5.50. Ja sitten mä olisin voinut mennä nukkuun, mutta sitten mä ajattelin, mulla on tänään tärkeä palaveri, niin mulla ei niin paljon ajatuksia siitä, että mä lähdin vaan kirjoittamaan niitä. Ei oo kipuja, freshi olo. Vähän tuntuu eilinen treeni, stressi, aika rela ja aika positiivinen olo. Eilen söin 6 ateriaa, join tarpeeksi vettä. Katsotaan mikä on readiness, 90%. Ei kovin hyvä. Etusivut löytyy toggle track ja tällä mä lasken, kuinka monta tuntia mulla menee tiettyihin projekteihin. Mulla ei todellakaan täällä kaikkia projekteja, mutta jos on joku asiakasprojekti, mistä mä haluan nähdä, että kuinka monta tuntia siihen menee, niin aina kun mä aloitan, mä laitan täältä päälle tai läppäristä tai kellosta ja sit se synkkaa ja aina kun mä lopetan, niin pistän pois päältä. Ja sit päästään näihin 3 alalaidan sovellukseen. Ensimmäinen on Habit List, ja tää on tapojen träkkäämiseen sovellus, jota mä käytin tosi aktiivisesti noin 2 vuotta sitten. Mutta nyt mä ajattelin, tai oikeastaan mä sain tämän vinkin mun voittava rytmi kurssilaiselta, joka sanoi vaan, että ei vitsi, että mä aina laitan sinne Habit Listiin, mikä on tämän appin nimi, niin aina kun mä teen tavan, ja sitten mä kysyin, että okei, mikä appi? Ja sit se suositteli tätä ja sanoi, että se on kuullut mun videolta, että tää on hyvä. Ja nyt mä palasin käytännössä sen avulla tähän. Okei, mennään mun ehdottomasti lempisovellukseen Notioniin. Mä käytän sitä niin sanotusti second braininä, eli mun toisena aivona. Eli aina jos mä luen jotain, mä laitan ne sinne. Jos mä kirjoitan videokässäreitä, mä laitan sinne harjoituspäiväkirjoja YMS. Mä näytän teille insightia, miten esimerkiksi tässä, miten käytän puhelinta produktiivisesti. Se on tämän videon käsikirjoitus. Täällä on suoraan, millä mä aloitin ja sitten vähän, että mitä sovelluksia mä käytän. Tästä huomaatte, että tänne voi luoda erilaisia sivuja. Esimerkiksi mä nyt aloitan tällä mun videot-sivulla. Vastaavia muistiinpanosovelluksia löytyy. Googlella on, Microsoftilla on. Mä oon kokeillut monia, mutta niissä on se ero, että se struktuuri on aina valmiiksi määritetty. Että sulla on vaikka yksi projekti, sit siellä on eri muistikirjoja, ja sit sä voit tehdä näitä ja näitä asioita sinne. Mutta Notionissa sä voit täysin itse valita, minkälainen se pohja tulee olemaan. Esimerkiksi tässä huomaatte mun videot. Tää on ihan normaali Kanban-taulukko. Vasemmalla lukee backlogi, ajatuksia, mitä tullut. Sitten, jos ne ajatukset muuttuu ideoiksi, esimerkiksi miten vähentää puhelimella käytettyä aikaa. Ja taas eteenpäin, tutki, jos mä oon tutkinut jotain videoaihetta. Esimerkiksi elinpäivän käyttäen vai 5G:tä. Ja tossa on elinkuutevideoita, aika iso lista. Sit mä aina liikutan sitä oikealle. Käsikirjoitus, kuvaus, tää video on nyt kuvauksessa. Sit kun se on editoinnissa, se liikkuu taas eteenpäin. Aina siihen asti, että se video on joko julkaistu tai ei julkaistu. Tosiaan mun pitää tehdä tästä erillinen video, jotta mä pystyn selittämään tämän paremmin. Mestari leipuri. Laskeaispulla. Kiitos. Pulla on syöty, mihin mä jäinkään. Sitten mennään seuraavalle sivulle. Täältä löytyy kellosovellus. Tätä mä käytän, herätyskellona, mutta sen lisäksi, jos mun pitää tehdä tai muistaa joku tärkeä tapaaminen tai puhelu tai tehtävä, niin yleensä mä laitan täältä herätyskellon, koska varsinkin jos mä teen jotain superfokusoitunut duunia, niin ajatukset tai aika vaan menee ja mä en muista jotain tapaamista tai puhelua, niin mä pistän täältä hälytyksen. Niin se muistuttaa mua siitä. Mapsi, tylsä, Philips Hue, täältä löytyy meidän kotivalot, mitä me sitten pystytään laittamaan erilaisiksi. Finance, näissä ei ole mitään erikoista. Laittakaa muuten kommentti, jos mä nyt näytän jotain sovellusta, mikä teitä kiinnostaa tosi paljon, niin mä teen sitten erillisen videon, missä mä käyn muut sovellukset läpi. Aika usein tulee klikattua Safariin, mentyy lukee jotain Yleä tai HS, niin mä yritän pitää mun enkun teeman tässä, että jos mun tulee tylsää ja mun on pakko päästä
kuluttaa aivotonta aikaa, niin sit mä menen Guardianiin ja luen täältä jotain uutisia. Selailen lähinnä vaan, kulutan aikaa. Sit mitä mä viime aikoina oon käyttänyt, niin mun salasanojen hallintaan NordPass-sovellusta. Ja koska oikeesti mua on vähän alkanut pelottaa se, että jos joku vaan hakkeroi esimerkiksi mun Tube-kanavan tai oikeastaan minkä tahansa muun sovelluksen, niin nyt NordPassin avulla mun kaikki salasanat löytyy sieltä. Se itse tekee niistä tarpeeksi vaikeita ja vaihtaa, jos pitää. Sitten toinen sovellus, mitä käytän, on NordVPN, eli tämän avulla mä saan mun IP-osoitteen, eli sen osoitteen, mikä näkyy tonne nettiin, että missä mä käytän tätä puhelinta ja millä laitteella mä selaan missäkin, niin saan piilotettua tai vaihdettua se johonkin muuhun maahan. Esimerkiksi tällä hetkellä se on Saksassa. Ja tää ei oikeastaan vaikuta mihinkään muuhun, mutta mulla tulee turvallisempi olo. Esimerkiksi jos mä meen johonkin kahvilaan, otan sieltä kahvilan wifin, niin nyt mun IP-osoite on turvattu. Ja se on vaan turvallisempaa selata, käyttää kännykkää ja läppäriä sitä kautta. Toinen hauska juttu tässä on, että jos mä valitsen tästä vaikka Chilen VPN:n ja meen katsoa Tuben trendaavia videoita, niin nythän nämä onkin espanjankielisiä. Dolidos, amargados y tristes. Sitten kuvaukseen löytyy erilaisia sovelluksia. Näistä mä ehkä eniten käytän Lightroomia. Sieltä pitäisi editoida toi, vai onko tää editoitu? Ehkä se on editoitu. Julkaista toi kuva. Sitten viimeaikainen uudistus iPhoneissa. Kaikki sovellukset löytyy täältä. Oikeastaan mä tykkään tästä aika paljon. Ei tarvi enää päättää itse, minne ne menee, vaan täältä ne löytyy hyvin järjesteltynä. Instagram normisti. Mulla on aika usein, mä vaan poistan sen ja sit mä lataan sen. Mut tällä hetkellä mä oon pitänyt sitä. Mä oon vähän yrittänyt nyt panostaa mun IG-geimiä ja laittanut joka viikko ainakin yhden kuvan. Ainakin tää on mun tavoite. Katsotaan, mitä sille käy. Mutta ehkä yhtä tärkeä pointti kuin se, että mitä sovelluksia mulla on, niin mitä sovelluksia mut ei löydy. Ei löydy sähköpostia, ei löydy Facebookia, ei löydy muita someja kuin IG ja oli tuolla Clubhouse, mutta sitä mä en ole hirveästi käyttänyt. Ehkä sen voisi vielä sanoa notifikaatioista. Että mulla tulee pelkästään puheluista ja mun mielestä Easy Parkista. Eli parkkisovelluksesta, jos se parkki on loppumassa, niin se muistuttaa mua. Mut muuten mun mielestä ei mistään muusta. Mä meen, jos mulla on joku tauko, sit mä meen katsoa WhatsAppia, onks tullut viestejä. Tää on toiminut mulle hyvin. Ei tuu mitään turhia häiriötekijöitä. Siinä oli mun puhelimen sisältö. Kiitos, että katsot videon. Me nähdään taas seuraavassa. Siihen asti, moi moi.